Sinun niin pitäis tulla Pohjois-Savoon kahtomaan mitenkä ne pelloo palloon. Kesän ensimmäinen paikallisderby on pelattu. Se päättyi Siilinjärven Pesiksen voittoon 2-0. Jakso 6-2-4-1. Paikalla lehdistötilaisuudessa Pujon Pesiksen ykköspalkittu Joona Sikiö, pelijohtaja Mikko Pironen, Siipen ykköspalkittu Samu Vainikainen ja Siipen pelijohtaja Tuomas Nissinen. Aloitetaan ottelun purkaminen vierasjoukkueen ykköspalkitusta Joona Sikiöstä. 3 kärkilyöntiä mailan varressa. Lukkarina hyvää peliä. Kuinka sinä näkisit ottelun kulun? Pettynyt fiilis on, että hävittiin. Ekalla jaksolla 2 läpääriä. Muuten pelattiin ihan hyvin ulkona. Ja täytyy sanoa, että olen huonommillakin lyönneillä nähnyt läpilyöntejä, että siitä ei mitään pois, mutta olisi ne voinut ottaa kiinni. Mutta ei siinä, kaikki kunnia vastustajalle, hienoja lyöntejä oli kylläkin. Tokalla jaksolla sitten tuli jo räpylävirheitäkin, että annettiin sitten johtojuoksut ja sisällä jos ollaan tuolla tasolla, niin 3 pinnaa pelissä, niin ei sillä voi. Kiitos Joona Sikiö. Siipen parhaana palkittiin Samu Vainikainen. 1 kunnari, 4 tavallista, 3 tuotua, siihen kylkiäisenä 7 kärkilöitä pistettä. Sikiökin tuossa jo sanoi, että kyllä Siipe tänään selkeästi sitten loppupelissään parempi oli. Miten sinä näet ottelun kuin? No kyllä, just näin pitkälti, että ihan ei paljon parempaa alkua olisi voinut saada tähän pelille. Että ensiksi nollattiin kaveri ulkona ja sitten ensimmäinen kaveri pistää pallo monttuun, niin kyllähän se aika korkealla oli fiilis siinä vaiheessa. Sen kyllä huomasi. Pujon Pesiksen pelijohtaja Mikko Pirhonen. Tänään 3 tilanteet 18-11 Siipen hyväksi. Kuinka sinä jatkaisit tämän ottelun perkaamista vielä tässä? Kuitenkin niin kuin ollaan todettu, että siitä oli sekä ulkona että sisällä parempi. Oli toki jokin verran parempi. Ja onnittelut heille puolesta. 6-8 pidettiin nollilla. Sillä pitäisi pystyä voittamaan. Joukkueen valmistaminen peli on minun tehtävä ja ilmeisesti mä epäonnistuin siinä. Koska pelin lähtöä katsoa, niin se oli heikko. Ja sen otan kyllä niin kuin yhtenä ryhmän jäsenenä ihan, mutta siinä ihmisenä, joka sitä vastaa sitä hommasta, niin oman piikkini kyllä ja siinä täytyy muutosta tulla. Ensimmäinen jakso meni just niin kuin mainittukin ja varmaan kaikki kentällä oli jotenkin, että mitä siinä tapahtui. Ja sitten sen jälkeen saatiin kuitenkin Joonasta kiinni vähän. Ja toisena jaksona sitten siinä vaiheessa, kun ne piti tehdä ne voittavat suoritukset, niin niitä ei tullut. Et se on hyvin yksinkertaisesti näin. Ja olivetä vastassa tänään sisäpelin osana tämän kauden niin kuin selvästi paras ulkopeli. Mutta olen tyytymätön siihen niin kuin valmiuteen olla ratkaisemassa niitä tilanteita. Että koko ajan tuli semmoinen olo, että meillä on vähän kiire. Ei niinkään niinku välttämättä, no saattaa olla fyysisestikin kiire lyömään välillä ja välillä saattaa olla myös ja muuta. Vielä näkee, että ei olla kovin paljon yhdessä pelattu. Vielä vähän semmoista epäselvyyttä ja tämmöistä, että mitä missäkin tilanteessa tehdään. Ja siinä missä Siipe pystyy tulemaan peliin sillä, että hei, tehtiin jotain katsojattiin tai vastustajattiin tai mitä sieltä tulee, mutta vaan toteutetaan niin laadukkaasti, että se usein riittää. Ja tässä sarjassa on riittänyt joka pelissä. Niin. Meillä taas vastaavasti se on suurempi se ero, että miten se peli kulkee ja miten sitä pelutetaan ja mikä se on se päivän taso. Ja tänään me pääpaino vähän liian helposti. Sitten kuitenkin lopulta, mutta ei, siinä ei jää kyllä mitään jos sitten. Kiitos Mikko Pirhonen. Siilinjärven Pesiksen pelijohtaja Tuomas Nissinen. Tuolta kun lähdettiin yliviestistä Suvannon pihasta, niin sieltä lähti aika päättäväinen
Siipe kohti Savoa ja se kyllä näkyy tässä ensimmäisellä jaksolla. Täytyy kyllä sanoa, että tuossa tolleikasi Mikko Pirhanen otti pikkusen tuota valmistautumisesta itselleen sapiskaa, niin täytyy kyllä sanoa, että kun on saanut sinun tekemistä seurata, niin tuo kyllä meni just niin kuin olit katsonut kaikki lyöntien paikat ja kaikki, niin mitenkä sinä Tuomas näkisit tämän ottelun? No, niin kuin Mikko sanoi, niin oli meillä paljon parempi tunnetila tuohon peliin tultaessa ja se kyllä huokuu sitten koko päivän huokunut meidän joukosta. Ollaan niin kuin valmiita peliin ja ei mennyt lataus missään nimessä yli. Sisäpelillisesti kyllähän se fakta on, että me pelattiin kaksi hyvää sisävuoroa. Muut oli sitten vähän heikompaa, mutta se riitti tänään 3 pisteessä. Se, että meidän ulkopeli pelattiin todella fiksusti, todella järkevästi pelattiin. Ja tiedetään, että meillä on hyvä ulkopelijoukkue. Se, että meidän takatilanne kyllä tulee kestämään. Ja se, että meidän keskiarvo on tällä hetkellä päässyt juoksi per peli, niin se on noin reilu 3. Eli se, jos se niin takaa joka pelissä sen mahdollisen voiton, että sitten vaan pitää sisällä onnistua. Että tuo 6-0 niin ehkä vähän lamannuttiin ja lyöttiin paljon lyömän kovia ennen antoi kopiksi. Ja sitten toisella jaksolla ruvettiin jo pikkusen saamaan juonesta kiinni ja ruvettiin ihan selkeästi painostamaan vaatitilanteessa yhtä kaveria ja sitten myös kotiutuksessa yhtä kaveria. Ja se, että jos näissä peleissä virheen tulee, niin aika nopeasti tulee uutta palloa heti perään. Mutta 3 pistettä, niin erinomainen suoritus. Voitosta pelattiin ja saatiin nyt 3 pistettä. Kiitos Tuomas Nissinen. Sitten onko lehdistöllä kysymyksiä? No, olisi aika kummallinen peli näkin, että tällä ei ole varmaan 35 vuotta seurannut ja ei äkkiä tule mieleen, miksi olisi tällaisia näin niin kuin äärestä laitaa vaihdelleita suorituksia molemmilla joukkueilla, että meneekö nyt sitten kuitenkin henkisten paineiden piikkiin vai mikä siinä on, nyt puhun nimenomaan sisäpelistä vielä erityisesti. Kun tosiaan jos vaihtelee loistavasta surkeaa yhden pelin aikana, kuitenkin kärkijoukkue. Niin, aina ei onnistu, se on ihan fakta juttu. Että se ehkä meille tavallaan tuli tuo 6-0, niin tuli jo sen jälkeen aika luottavainen olo ja sen jälkeen ruvettiin kovia napsimaan ja ne käytännössä kaikki kantoi kopiiksi, että oltiin aika saletti, että tuo riittää jakso voittoon, mutta ehkä se sitten se suorittaminen mailassa, että semmoinen tietty päättäväisyys puuttui sitten se viimeinen silaus. Voisin kyllä vielä nostaa esille sen, että sitten tuo 3. jakso, missä tehtiin 4 juoksua, niin siinä oli erittäin nopea ulkovuoro meillä alla, että päästiin melkein heti suoraan taas pelaamaan sisäpeliä ja onnistuttiin hyviä lyöntejä. Vaikkakin tilanteita tehtiin hyvillä lyönneillä, mutta sitten juoksut osa tuli räpylästä, mutta se on pesistä, että näissä peleissä vaan on se fakta, että virheistä tulee aika nopeasti juoksu. Ja kun se joukkue, joka tekee vähemmän virheitä, niin voittaa. Osoitti kyllä, että pärjäätte sitten muutenkin kuin läpilänneillä. No kyllä. Niin, varmaan se nyt on vähän sitäkin, että jos semmoisia pieniä viilauksia tehdään sillä ulkopelissä sen mukaan, että niin kuin pitääkin, että pelataan jotain lyöntiä selkeästi pois, niin se on ehkä sellainen, mitä suurelta osalta joukkueesta tässä sarjassa puuttuu, että siellä pitkälti seistaan niin kuin tietyissä kuviossa ainakin, niin se on samassa paikassa aika lailla riippumatta siitä, että mitä se lyöjän parhaat lyöjät todellisuudessa on. Ja sitten, niin kuin sanoin, valmistautumisessa, niin kyllä vaikka nyt sitä, että ei varmasti jäänyt siitä kiinni, ettei ollut käynyt asioita läpi, niin sitä se jäi ihan niin kuin latauksesta kiinni, että mikä oli yllätyskin, mutta ei ollut ensimmäinen kerta tänä vuonna, että se lataus jäi niin kuin näkyi jännittämisen. Ja niin kun se yhdistetään se ulkokentän kyky tavallaan pelata selkeästi jotain lyöntiä siihen, että sinne mieleen hiipii kuitenkin se ajatus, että lähdenköhän te nyt tällä ratkaisulla vai vaihdanko sitten kuitenkin. Niin sehän siinä on pyrkimyksenäkin. Että sit se, jos se ajatus hiipii sinne mieleen, niin siinä vaan käy, että se epäonnistumisen todennäköisyys kasvaa. Se varmaan selittää sitäkin, että nämä kun pääset johtoon, niin sitten teidän sisät oli lankautu, vaikka oli vielä tilaisuus. Niin, se on just niin kuin näin. Että aika kokenut ja kova pitää olla siinä kohtaa, että 6-0 lähdet ihan niin kuin samalla tavalla kuin samalla. Niin sama toinen jakso, missä teillä oli etsikkoaika siinä. Joo, oli. Mä olin aika yllättynytkin siitä, että miten niin otettavissa se sitten siinä kohtaa se oli. Sitten, vieläkö löytyy lehdistöllä kysymyksiä?
oliko Joonalle vielä, että oliko mitään erityistä oikein erityissuunnitelmaa Samun ja miksei Ukkarin Kimmonkin varalle tehty. Ja jos oli, niin mitenkä katsotte, että onnistui? No tietysti on se laittu merkille, että kovia jätkiä on lyömään, niin yrittää sitä mahdollisimman hankalaa joka syötöllä antaa, mutta niinhän sitä yrittää joka lyöjälle, että ei mitään sen ihmeempää. Sitten ei taida olla muuta kysymyksiä. Päätetään lehdistötilaisuus. Kiitos. Kiitos. Sinun niin pitäisi tulla Pohjois-Savoon, katsomaan mitenkä ne pelloo paljon.